Veeti, morjesta. Tänään mulla on ilo esitellä teille Poppan lasinen maisemasauna. Mikä tekee tästä saunasta todella spesiaalin on se, että täältä ulkoota me ei koskaan nähdä saunan sisälle näiden peililasien ansiosta, mutta saunan sisältä näkee aina täysin ulos. Ja tää sama toteutuu myös pimeällä. Lähdetään tonne saunan sisälle ja kerrotaan vähän lisää tästä saunasta ja teknologiasta, miten tää on rakennettu. Joo, eli kuten näette, tässä on se spesiaaliefekti, mistä mä äsken puhuin. Tää ei sulje luontoa pois, niin kuin tavallinen sauna. Ja se on se, mikä tekee tästä meidän maisemasaunasta, Poppan maisemasaunasta todella spesiaali. Lauteet on täällä aina ympyrän muodossa. Ja se tekee tästä saunomisesta vähän sosiaalisemman kokemuksen verrattuna siihen, että yleensä istutaan rivissä ja katsotaan hiljaista kiuasta. Niin tää on enemmän semmoinen sosiaalinen kokemus, kun istutaan ympyrässä ja olisi mukava jutella sille kaverille. Tässä mallissa, meidän single-mallissa, meillä löytyy kata ja katto, joka luo tänne aivan mahtavan tuoksun. Tää on vähän semmoinen tää tuoksu, että tää on vaikea kuvailla, mutta jokaisen pitää tulla se itse kokemaan. Ei kun tervetuloa tänne Kuopioon kokeilemaan. Ja lauteet meillä on irrotettavat. Eli nämä on todella jämäkkää tekoa, ei todellakaan liiku tästä mihinkään. Mutta siivoaminen, tämän saunan siivoaminen on sinänsä helppoa ja huoltaminen, että täältä vaan vetää sen reippaasti, niin laude lähtee irti. Ja sitten on helppo esimerkiksi imuroida, jos tonne on päässyt likaa menemään. Tai huoltaa tämän saunan ilmanvaihtosysteemi. Ja miten se ilmanvaihto sitten toimii, niin kiukaastahan meillä nousee lämpö kohti kattoa. Ja meillä on sitten imurit täällä lauteiden alla, jotka vetää sen ilman täältä ylhäältä alas. Ja tällä tavalla se lämpö pysyy koko saunakokemuksen ajan todella tasaisena ja saa todella tasaisen hyvät löylyt tässä Poppan maisemasaunassa. Sitten jos mietitään vähän valaistusta, niin pimeällä sä saat ledit tänne alle. Ledit saat päälle yhdellä napin painauksella. Ja kuitenkin, vaikka täällä palaa valot, ja silloin jos sisällä palaa valot, niin ikkunastakin näkee yleensä ulkolta sisälle. Mutta tässä ei käy niin, koska meillä on valot myös tuolla ulkopuolella, jotka kiertää tätä saunaa, pienet ledit. Ja sen takia se peiliefekti ja saunojen yksityisyys pysyy pimeälläkin saunottaessa. Ja mä voin kertoa, että pimeällä tää on aika uskomaton kokemus, kun sä näet, miten luonto liikkuu ympärillä. Ja täältä tulee vaan pikkusen valoa, et ei olla sitten ihan kuitenkaan todella valoisessa ympäristössä. Sitten jos puhutaan vähän kiukaasta, meillä on tässä mallissa Huumin Hive Mini kiuas, eli tässä mallissa on 10,5 kW kiuas. Ja mikä meillä tekee tästä kiukaasta erityisen spesiaalin on se, että tämän kiukaan sä saat päälle sun puhelimesta. Sä voit säätää tämän saunan lämpötilaa sun puhelimesta ja kontrolloida tätä koko saunaa sit sitä kautta. Tässä etuna on se, että jos sanotaan, että sä ostat tämän sun kesäasunnolle tai mökille, niin silloin sä oot vaikka menossa vasta sinne mökille, niin sä voit jo matkalla laittaa sen saunan päälle ja sauna on heti valmis, kun sä saavut mökille käytettäväksi. Tätä ominaisuutta ei tietenkään ole pakko käyttää, eli täällä meillä löytyy myös lasinen control panel, eli ohjausyksikkö suomeksi sanottuna. Ja tästä ohjausyksiköstä me voidaan myös säätää saunan toimintaa, valoja, lämpötilaa ja kaikkea muuta vastaavaa. Poppa toimittaa Suomeen tää saunaa 3 eri koossa. Miniversiossa siihen mahtuu 2-3 ihmistä. Se on hyvä parvekkeille, terasseille, esim. Kerrostalojen katoille ollaan myyty sitä. Sitten on tää single-versio. Tää sähköisenä on 7 hengelle sopiva. Ja puisena meillä on sitten kiuas täällä, joka vie 1 paikan. Ja silloin taas 6 hengen sauna puisena puulämmitteisellä kiukaalla. Ja lauteista sen verran, että lauteita on saatavana vaaleena. Sitten on tämmöstä vähän tummempaa. Ja sitten meillä on vielä todella tummaa laudetta. Eli todella tummaksi petsattua on sitten vielä. Se todella tummaksi petsattu on varmasti meidän suosituin laudevaihtoehto tällä hetkellä. Saunan toimituksesta sen verran, että saunahan toimitetaan aina kokonaisena. Eli esimerkiksi tämmöisessä sähkölämmitteisessä versiossa, niin sun täytyy vaan latoa kivet kiukaaseen ja lyödä töpseli seinään ja sauna on käytännössä valmis käytettäväksi.
Tämähän ei vaadi rakennuslupaa, eli esim. Tämä meidän single-versio. Tässä on 6 jalkaa, 6 säädettävää jalkaa tuolla alla. Sä tasoitat maan siitä alta, lyöt jalat siihen ja avot. Eli tää on loistava valinta esim. Semmosille rantatonteille, jossa sä et saa rakentaa oikeastaan lähelle rantaa, niin sä voit sit laittaa tämän saunan vaan siihen. Ja pääset silti nauttimaan rantasaunasta. Sitten siitä meidän isoimmasta duple-versiosta niin piti sanoa vielä sen verran, että siinä on tämmönen samankokoinen sauna kuin tässä singlessä, mutta siinä on sitten vielä pukuhuone integroituna siihen saunaan. Jos haluatte tulla kokeilemaan tätä saunaa, ei muuta kuin tervetuloa Kuopioon, saunataan porukassa. Ja jos haluatte lisätietoja, niin ottakaa ihmeessä yhteyttä meidän myyntiedustajan Mikkoon. Hänen sähköposti- ja puhelinnumero on tässä näin. Ja ei muuta kuin lisää löylyä luksukseen. Kiitos.